Täällä lasten liikennekaupungissa meno on rauhallista, toisin kuin maanteillä, jossa suunnitelmat nopeusrajoitusten laskemisesta kuumentavat tunteita. Nopeusrajoituksia aiotaan laskea 100–80 useilla Suomen tieosuuksilla. Mistä tässä on kysymys, Väyläviraston toimialajohtaja Virpi Anttila? Taustallahan on liikenneturvallisuusstrategia, jossa on annettu toimeksiannoksi tarkastella nimenomaan meidän maantieverkon 100 km/h nopeusrajoitusverkkoa. Ja siinä on Ruotsin malli taustalla. Ruotsissa 100 km voidaan käyttää, jos ajosuunnat on fyysisesti eroteltu toisissaan. Ja nyt tässä meidän maantien nopeusrajoitusohjeen tarkastelussa niin katsotaan nimenomaan tätä meidän noin 9000 km maantieverkkoa, jolla tällä hetkellä on 100 km/h nopeusrajoitus. Ja miten isoa osuutta tämä koskee, että alennettaisiin näitä nopeuksia. Nyt tulikin vihreä, niin voidaan jatkaa matkaa. No tosiaan tässä on tarkasteltu 4 eri vaihtoehtoa. Laajimmillaan se olisi 9000 km, mutta nyt lausunnolle tulleessa versiossa on erityisesti korostettu mallia, jossa on pyritty löytämään ne maantiet, joissa on onnettomuusriski kohonneet. Joko sen takia, että niillä päällyste on hyvin kapea, alle 7 metriä, onnettomuustie tyyppinä on hyvin riskialtis, kuten esimerkiksi leveäkaistatiet, tai sitten ne tietyypit, missä kaikista eniten meillä sattuu onnettomuuksia tällä 100 km/h maantieverkolla. Eli ensisijainen asia on tämä liikenneturvallisuus. Kyllä, liikenneturvallisuus on tässä ensisijainen asia, mutta sen lisäksi me ollaan myöskin katsottu matkan sujuvuutta, eli matka-aikoja, päästöjä ja tämän tyyppisiä asioita. Eli tämä tarkastelu pyrkii nimenomaan katsomaan... Päästetäänkö polku A? Kääntyikin. No niin, eli pyritään tosiaan tarkastelemaan kaikkia näitä merkittäviä vaikutuksia, joita nopeusrajoituksella on. Joo. Ja sitten teillä oli suunnitelmissa myös tällainen niin kuin valituille pilottiteille 90 nopeusrajoitus. Mistä tässä on kyse? No niin kuin mä tässä viittasin, taustalla on tosiaan Ruotsin malli. Ja Ruotsissa on myöskin 90 km/h käytössä maantieverkolla. Suomessa tätä ei ole ollut käytössä. Ja tämä pilotti, jota me nyt esitetään tässä myöskin käynnistettäväksi, tarkastelisi nimenomaan sitä, että me saataisiin tietää, että millä tavalla tämä 90 km/h Suomen maanteille sopii, millaista tavalla se vaikuttaa liikennekäyttäytymiseen, keskinopeuksiin ja esimerkiksi ohituksiin. No miten tämä päätöksenteko tästä sitten etenee, että tuolla eduskunnassakin osalle kansanedustajille tämä tuntui olevan epäselvää, asiasta tehtiin jo kirjallinen kysymyskin. Kuka tästä päättää ja milloin? No, kyse on tosiaan valmisteluvaiheesta, eli maantieohje ohjeistaa koko meidän 78 000 km maantieverkon sen nopeusrajoituksen asettamista. Tämän varsinaisen tiekohtaisen asettamisen tekee sitten alueellisesta tienpidosta vastaava ELY-keskus. Mutta tosiaan tällä ohjeella ja sen lausunnolla nyt haetaan sitä keskustelua, tietopohjaista keskustelua siitä, että millä tavalla 100 km/h nopeusrajoitus, mitkä ne reunaehdot sen käyttämiseen on ja millä tavalla liikenneturvallisuus tosiaan jatkossa halutaan näyttää tämän osana meidän liikennejärjestelmän kokonaisuutta. Joo, ja tämä liikennekysymyksethän ovat sellaiset, jotka kuumentavat tunteita ja myös innostavat kansalaisia. Katsoin äsken, että teilläkin on tämä tosiaan siellä lausuntopalvelussa. Siellä ovat kunnat antaneet lausuntoja, alueelliset toimijat ja tavalliset kansalaiset. Niitä oli äsken 86 kappaletta niitä lausuntoja ja kierros päättyy ensi viikolla. Tullaanko nämä lausunnot aidosti ottamaan huomioon? Ilman muuta. Tämä on asia, josta me halutaan nimenomaan tietopohjaista keskustelua, sillä meidän nettisivuilla löytyy myöskin taustatietoa tästä ja sen perusteella pystyy myöskin sitten lausumaan joko sidosryhmät tai kansalaiset. Lausuntopyyntö lähetettiin yli ne 400 taholle, mutta sen lisäksi tosiaan myöskin kansalaiset voivat siitä lausua. Lausunnot käsitellään. Myöskin se on tärkeä tieto meille, että millaisia kysymyksiä tai ehkä epäselvyyksiäkin ihmisillä on liittyen nopeusrajoituksiin tai siihen taustatietoon, millä tavalla nopeusrajoitukset vaikuttavat esimerkiksi keskinopeuteen, ruuhkautumiseen tai sitten esimerkiksi ohitustarpeeseen. Niin, siellä jossain lausunnoissa on esimerkiksi kannettu huolta alueiden elinvoimasta, että nyt niin kuin mennään etanan vauhtia ja ei päästä riittävän nopeasti perille, niin mitä sanot näihin? Totta kai tämä liikenteen sujuvuus ja matka-ajat on yksi asia, mitä siinä tarkasteltiin. Ja sitten toisaalta myöskin tätä saavutettavuutta, eli kuinka paljon matka-aika eri maakuntakeskuksien välillä kasvoi. Ja noi matka-aikan kasvamiset oli muutamia minuutteja. Ja voi ajatella tietysti, että se on yksittäisen tienkäyttäjän näkökulmasta tietty matka-ajan pidentäminen, mutta myöskin yhteiskunnallisesti on tärkeää, että me mietitään näitä kaikkia eri vaikutuksia. Ja samalla myöskin sitten näiden ohella niin mietitään niitä toimenpiteitä, parantamistoimenpiteitä tieinfraan, joiden perusteella pystyttäisiin valauttamaan 100 km/h. Niin, palataan tuohon liikenneinfraan. Ammattikuljettajien järjestössä oli tehty tällainen tutkimus, jonka mukaan peräti 84% kuljettajista oli huolissaan tästä teidän huonosta kunnosta ja sanoi, että se on johtanut vaaratilanteisiin. Onko tämä nyt keino
säästää teidän kunnossapidosta? Ei. Valitettavasti maantieverkosto tosiaan, melko suurikin osa on heikossa kunnossa, mutta pääsääntöisesti ne on vähäliikenteisiä ja alemman nopeusrajoituksen maanteitä. Meillä päätieverkko, joka on noin 10 000 kilometriä, niin siitä liikennesuoritteesta 2/3 kulkee siellä, ja siellä kyllä liikenteen kunnosta ja tien kunnosta pidetään huolta. Ja sillä tavalla nopeusrajoituksia ei jouduta tien kunnon takia laskemaan kuin ihan paikallisesti, tilapäisesti. Hyvä, kiitos haastattelusta. Kiitos.